Huomenta, huomenta. Nyt se alkoi kesä. Linnut laulaa ja heikin nenä on ihan tukossa, kun siitepöly koivua alkoi olemaan, niin muuta kuin nappia naamaa aina aamusella. Nyt on semmonen meininki, että otetaan tuo klapikone tuosta pois. Sitten puotetaan ketjut pois raktorista ja lähdetään ajelulle peräkärryn kanssa. Noin, sehän jäi siihen. Siitä jäi se. Pitäisikö meidän tehdä tankkaus tässä välissä? Onkohan meillä minkä verran polttoaine? Onhan se melkein täällä. Tankataan silti. Pitkä matka tulossa nimittäin. Niin. Onpahan sitten löpöä. Löpöä tankissa riittävästi. Välietappi. Tää oli kyllä talven yksi ehkä kuitenkin parhaimmista pienistä ostoksista. Eipä tässä niin isoja ostoksia ole tullut tehtyäkään. Tosi kätevä ollut kyllä tästä tankit. Verrattuna siis siihen aikaisempaan, että kanistereilla on tullut laitettua. Kyllä tuossa vaan polttopuuhommassa niin on mennyt oli 150 litraa tässä pönikässä alun perin. Tää on melkein tyhjä nyt. Tosi mulla on nyt melkein täys tankki. Ja kerran vain pariko tankkasin nytkö se huutaa. Kerran vain pariko tankkasin kanisterilla. Perkele. Ei pitäisi puhua samaan aikaan kuin pitäisi kuunnella. No, pieni ylitäyttö. Muutama desi meni. Ei ihan mahtunut kaikki. Eipä mitään. Jatketaan tästä. Vehkeet paikolleen ja ketjuja ottamaan pois. Tchap, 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 tchap. Joo, siihenpäs niitten pitäisi nyt jäädä. Ketjujen. Tuolta oli yksi pultti, kun mutteri tipahtanut tuolta. Se on jossain tuolla purujen seassa. Mutta se ei vaikuta nyt tähän hommaan. Tuo pysyy tuo vetovarsi tuossa paikallaan, vaikka siellä nyt se mutteri puuttuukin. Ei nyt miljoonalaatikossa tai sellaista olla. Ketjut saa ollakin nyt siinä, ainakin tämän päivän. Sitten lähdetään laittamaan se peräkärry paikalleen. Kyllä muuttui eilen vihreäksi. Eilen tuli koivuihin nuo
hiiren korvat ja nyt on jo aika lailla vihreitä. Kohta se alkaa taas nurmikon leikkuu. Leikkuukin mikä on sinällään ihan mukavaa puuhaa, mutta aikaahan siihen menee mahdottomasti. Ai niin, tähänhän tuli talvella se uusi sydämi tuohon vetokoukkuun. Partasen Jukka, reaktorikorjaamo J. Partanen korjaili tuon koukun, mikähän pidikessä nyt onkaan viralliselta nimeltä. En tiedä näkyykö sinne. Mutta tuo, se mikä on siinä koukun yläpuolella, vääntyy tiedätte paremmin kuin minä. Katsotaan, osutaanko myö kerralla tähän. Ei okei. Rakenteet iso raktori on. Vähän meinaa mennä muuten sivuun. Luisko. Taissa luisko. Mahtuuko tuo pökkele olemaan tuolla alla? Jes, tästä sitä lähettiin nyt ajelemaan. Tulkaahan kyytiin työkin. Hittaasti ajetaan ensin, niin kerki. Kyllä se pölkky näköjään kaatu siellä. Sielläpähän sitä on rankaa. Siinä meni kyllä jokunen tunti. Tunti aikaa noiden tekemisessä, mutta eipä siinä mitään. Siinä on nyt polttopuita moneksi vuosi. Kärre pitäisi olla perässä siellä ja tästä pistää lähetään ajelemaan. Katsotaan siellä sitten, että mitä sinne kyytiin tulee. Noihän myöpä lähdettiin perille. Sammutetaan vehkeet. Ei on niin meteliä. Joo. Ei olla kotipihalla, vaikka on tommonen samannäköinen kone tuolla. Mennään katsoa vähän lähempää. Joo, siinä olisi pieni nyssäkkä tämmöistä tervaleppää. On siinä ihan paksujakin jöötejä. Ne olisi nyt saatava tuonne tuosta tuon. Ei muuta kuin hommiin vaan. Tuon minä ainakin saan kyllä. Tuon. Tää voi ihan nostaa tästä ihan. Ihan tässä yhteistuumin. Noin. Se on siinä. Kuormanteko on hyvällä alulla. Noin. Siihen ne ilmestyi. Tää oli helppo homma. Jees. Se ei ollut taikuutta. Siinä oli tota konekalustua apuun. Mutta tuota, tämä episodi nyt päättyy tähän ja katsotaan sitten myöhemmin, että mitä noille tapahtuu. Se on morjesta.